Ilokaasu OD. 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 On se hienoa, että nuorilla on harrastuksia nykyään. Ei meidän lapsuudessa ollut tällaista. Ei meillä ollut näin kivaa. Floor is yours, Senator. Ei. Monet on löytänyt tämän jutun aika vastikään. Ai, nyt otetusesta! Ilokaasu OD aiheuttaa sellaista sirinää. Äänet muuttuu. Et sä tiedä kuinka mä oon vittu kyde! Mä oon rakentanut tän Daviston! Naama puutuu. Ehkä se yleisin on semmonen lyhytkestoinen euforia, mitä siitä saa. Ilokaasu OD. Tavallinen käyttötapa on hyvät sterkat, jonkinlainen äänentoisto, minkä kautta sitten sitä imetään. Mikä nyt on yhteys? Wifi. Suoraan korvanapeista käytettynä se siirtyy aivoihin aika paineella, joten Aja saatana! sen välitön vaikutus on tietenkin voimakas ja vaikeammin säädeltävissä. Ilokaasu OD. Ilokaasu OD. Ilokaasu OD. Kaikki tietävät sometuneet! Ilokaasu OD! Riskitekijöitä on ollut suuret kuuntelumäärät kerralla. Säästi muuten yli 6 euroa, kun unohdin ostaa junalipun. Esim. Jollain repeat-toistolla. Tai yritykset tehostaa vaikutusta. Kuuntelemalla jossain aistiärsykkeettömässä kellunta-altaassa. Kelaa kalasatamassa! Mieti vittu kala ja kala! Tai sitten ihan pää yli vedetön muovipussin sisältä. Se on aika riski. Ilokaasu. Ilokaasu OD. Et siksi me valmistetaan tätä lyhyiden kappaleiden muodossa, että ne määrät voi säätää helpommin itselle sopivaksi ja muutenkin siedettäväksi kokemukseksi. Me annetaan vaan ihmisille mitä ne haluaa. Ilokaasu OD! Se ole poika tiira. Se on kyhmylintu, joka matkiipi tiiraa. Se uros munniipi, sen naaraa selässä. Et älkää nyt meitä syyttäkö, jos jotain tapahtuu. Et eihän me tiedetä Ilokaasu OD:n pitkäaikaisvaikutuksista juuri mitään. Et ei me voida silleen ottaa vastuuta tästä hommasta niin kuin ollenkaan. Niin, maksat sen piikin nyt vittuun ennen kuin lähdet täältä. Siellä on yli 400 euroa.
Fuck! Joo, vittu. Ilokaasu OD. Ilokaasu OD. Ilokaasu OD. Kaikille kuolemantapauksille näyttää olevan tyypillistä se, että henkilö on ollut yksin päihtymistilanteessa. D3. Tämmönen järvimaisema. Skagenit menossa täällä. Eikä missään pitää ottaa heti aamusta. Älkää nyt herra jestas eristäytykö yksin, vaan kuunnelkaa kavereiden kanssa. Eihän silloin voi tapahtua mitään, kun siinä on kaverit jeesaamassa, jos happi loppuu. Varmistakaa, että tämä ovi menee kiinni kunnolla. Brothers. Ilokaasu OD. Mä luin jostain, että ilokaasu-OD:ta käytetään marginaalisesti alkoholivieroitukseen. Kyseenalaisella menestyksellä. Tossa on 4 lasia. Sitten on 4 lasia viinaa. Ja se sanoi just, että se ei juo viinaa. Valehtelija. Alkoholisti. Hymyile. Olis kiva duunivuoro. Täällä ei kukaan hymyile. Ryhmä on siis Ilokaasu OD ja luonnollisestikin kappale on parempi soittaa Saulille. Radio Rock. Liasta monenlaista mamman takia maistiaista sussa sulavaa. Ilokaasu OD. Ilokaasu OD. Ilokaasu OD. Miksi olla negatiivinen, kun voi olla itsellensä toksinen. Sisälläni ole kyyninen, ulosannintani positiivinen. Ulosani mua masentaa, en voi muuta kuin itseäni kusettaa. Vaikka saatan olla toksinen, olen ylinen. Ilokaasu OD! Ilokaasu OD. Ilokaasu OD. Jossain sovelletaan kermovahtoon, mutta siitä mä en kyllä tiedä yhtään mitään. Kettibiisellä. Menestyksellä. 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 Radio. To the industry. To the industry. To the industry. Ilokaasu OD. Ilo.